kunhan hyppäistä saa 20. Ihan varma. Koska Kati sanoi, että sillä on kisattu 120 ennen kuin se tuli niin Harjulaan. Niin oikeesti vähän hitaasti Apenodiohia. Siis sillä voisi hypätä, mutta kun sillä on hyvä Kati sanoisi, että jos menisin Harjulaan ja sanoisin, että niitä on saanut tänne kaikkiin jalkoihin pintelit. Että nyt me voidaan hypätä Santulaan kuulostaa. Se ei varmaan kyllä suostu. Ihan esteenhän se laukka, kun se laukkaa siinä. Ja sit toi muutenkin se on tosi semmonen, että se haluais hyppiä. Se on aina ihan innoissaan kun hypätään. Se on hirveä kolko. Rakenteelta. Niin. Ihan hirveä ruma.